liikkeelle lähdössä piti kuvas kanssa. Muistakaa, se on Jumalalta. Niitä lapset Helsingissä. Toissapäivänä Saarnassain. Minä olen tätä reilit siitä. Tuolla on just Minullakin niitä raatelisia koskettavia jonakin minä näin ne ensin. Sillä ei ole mitään merkitystä. Nyt jotain Jumalatonta on tapahtumassa. Herra Jumala sentään. Siitä sait sen mokomakin kapahkasuttua. Vai, Jumalasta tappelua, niin ei tarvitse tulla katsoa pitää teidän jalkaa. Herra Jumala, varo! Tehkää nyt jotain, eihän tämä käy. Itse tekemään. Ei tuohon uskalla. Tämä vaarallisempaa. No. Toinen tuolle vihreän tukille. Tästä vähän rauhoittumaan. Ei tämmöstä peliä tähän. kuinka te kehtaatte tulla järjestämään pienojen paikkojen mielipiteiden Jaha, Herra Jumala tämä. Tämä oli hirveä tunnelma, niin ei ole vaarata ainoastaan. Silloin, että iso kahvila oli vaan tuolla kellarissa se kahvila. Se oli jonoa ja ulkona oli sitten pikkusen tuossa alkukesässä, kun tytär oli päivässä. Silloinkin oli hieno, mutta oli silloin. Ai aseet sen. Arvon neidillä on sellaisen elkeet, että taidettu tehdä tuttavuutta useammankin Aivan. Vähän Helsingissä Kenan pienessä Espanjassa. Nyt se ei seurauksista saa kyllä isän kädestä. Katsotaan, kuka tämän käärmin näytelmä kuningata. Jumalan nimeen seis! Jumalan nimeen seis! Miten te kehtaatte rikkoa markkinarauhan tuollaisella säädettömällä toiminnalla? Ettekö te edes häpeää? Arvioin selvää, että seurakuntani kaipaa nyt väkevän paimensaavan johdosta oikein kunnolla. Lähdetäänkö tuonne Sakastin puolelle tunnustamaan nämä synnit taas tällä kertaa. Ja minä vähän epäilen, että se ei ihan vähällä tämä syntien anteeksi antaminen tällä kertaa sujuu.